Tervetuloa viimeisen Follow Farmer-jakson pariin. Tähän jaksoon on koottu kaikkia sekalaista, mitä on kauden mittaan tapahtunut, ja sitten vähän syksytouhuja, juurikkain nostoa ja rehuntekoja. Tervetuloa seuraamaan. Juurikkaan nosto on parhaillaan käynnissä. Pitkin kasvukautta katseltiin, että millaista se on ollut, ja tässä näkyy lopputulos. Eli kasvusto näyttää varsin hyvältä ja satokin näyttää hyvältä. Vaikea arvioida tässä vaiheessa, mutta toivottavasti päästään 45-50 tonnin väliin. Mutta sen näkee sitten, kun kaikki on ajettu tehtaalle. Juurikasta meillä nostetaan tämmöisellä Edenhall 733 ruotsalaistuotteella. Tuote on vähän maailmaa nähnyt, eli Etelä-Ruotsista ostettu noin 10 vuotta sitten. Ja se on kuitenkin aika toimiva siihen, kun tekee muutaman päivän remonttia joka syksy tai vaihtoehtoisesti ennen kasvukauden alkamista, niin se toimii jotenkin edes tämän kasvukauden kautta nostokauden. Kun kone tuli meille, niin nämä renkaat oli vähän mun mittapuun mukaan liian kleinit eli heikot, ja rivin puolelle laitettiin 900 rengas. Mulle sanottiin, että tämmöistä ei voi laittaa. No, ajattelin, että koitetaan. Ja kun melko pienellä toleranssilla menee, niin kyllä se mahtuu pyörimään ja homma toimii hienosti. Toiselle puolelle sitten hitsattiin uudet navat ja laitettiin tämmöiset 800 renkaat, mitkä oli sitten jäänyt paskavaunusta vähän niin kuin viraattomaksi. Niin nyt tää on ihan semmoinen matoystävällinen kapistus. Ja traktorirenkaat on tietenkin 900, niin kuin ne tapaa meillä olla aina kun pellolla ollaan. Levikkeitä ei tässä hommassa valitettavasti voi käyttää. Aina kun puhutaan juurikkaan viljelystä, niin puhutaan myös peltojen tiivistymisestä. Ja se oli mulle semmonen kynnyskysymys. Eli tää pitää pystyä nostamaan niin, että pelto ei tiivisty. Ja se mikä on huomioitava, mitä ei normaalisti tule ajateltua, niin tämä kasvusto kuluttaa vettä erittäin paljon ihan näihin päiviin asti, kun se nostetaan. Ja tälläkin hetkellä, vaikka on suhteellisen paljon satanut, niin tämä pelto on toki kosteeta, mutta ei kuitenkaan märkää. Et se on todella harvoin, kun juurikasmaalle tulee minkäännäköisiä uria noston yhteydessä. Totta kai siinä auttaa hyvä rengastus, mutta myös se, että tämä on suhteellisen hyvin pysyy kuivana tuon jatkuvan kasvun ansiosta. Tämä homma on nykyään aika paljon lepposampaa kuin aikaisemmin, kun kylvö on tehty automaattiohjauksella, eli rivit on suoria. Sitten nostetaan automaattiohjauksella. Pitää vaan tarkentaa aina oikeaan kohtaan, mutta kone kulkee suoraan ja siitä syystä johtuen niin nostokone pysyy paljon paremmin rivillä kuin aikaisemmin. Aika lepposaa hommaa. Jonkin verran niska kipeät silti, kun taaksepäin katsomista on ainakin jonkin verran. Muutama sana juurikas nostokoneen toimintaperiaatteessa. Edessä on silppuri, joka silppuu ne naatit. Ja täällä on sitten listimet, joka ottaa nämä kannat pois juurikkaista. Tämä häkkyrä tässä pitää rivillä. Ja sitten on tämmöiset kävelevät vantaat, joka nostaa sitten koneen, korjaa mullan ja juurikkaat tänne sisälle. Toki vähemmän multaa, enemmän juurikkaita. Ja sitten täällä on 3 rulettia, jotka sitten puhdistaa ne juurikkaat sitten matkalla tonne säiliöön.
Kultivointi on meillä tämmöinen kulmakivi hyviin satoihin. Eli viimeksi on kynnetty näitä peltoja 30 vuotta sitten. Sen jälkeen kultivoitu erilaisilla kultivaattoreilla. Ja kultivaattorit on aikaa myöten parantuneet. Tällä hetkellä maiden kasvukunto on parantunut merkittävästi, kun tämä humus lisääntyy tässä pinnassa, kun kasvijäte ja oljet muokataan joka vuosi tähän pintaan. Kultivaattorina meillä on Potilan RCK 400. Siinä on leveät hanhenjalkaterät. Se läpileikkaa sen koko muokkauskerroksen. Eli on erittäin hyvä. Sitten perässä on Soil Runner, joka on Potilan custom made kahnulle tekemä. Ainut laatuansa. Toimii erittäin hyvin ton jäljen tasaajana ja takapään korkeuden säätäjänä. Sen verran painava yhdistelmä tämä kultivaattori, että täytyy olla etupainot, että on turvallisempi ajaa ja nokka pysyy edes jonkin verran maassa. Lisäksi meillä on käytännössä aina kun kultivoidaan niin levikkeet. Sitten kun kultivaattori nostetaan päisteessä ylös, niin siellä on aika paljon painoa takapyörillä, niin eipä sitten matoa vituta kun on levikkeet. Ja toiseksi vetokyky paranee levikkeitä käytettäessä sitten myös jonkin verran. Rehusato näytti vähän ongelmalliselta, koska keväällä huomattiin, että osa nurmista on kokenut talvituhon. Siihen tilalle kylvettiin, niin kuin aikaisemmissa jaksoissa jo nähtiin, niin Suranin heinää. Nyt Suranin heinä on korjattu. Sato oli hyvä, laadusta ei ihan vielä osata sanoa. Mutta ainakin saatiin syötettävää elukoille. Lisäksi me saatiin koko vilja säilörehua, noin 25 hehtaaria korjattua. Siinä sato oli äärimmäisen hyvä. Ja kolmossatoa saatiin sitten meidän lypsykarjatilalta, jossa ei ollut tarvetta enää koko kolmossadolle, niin sen korjuumäärä oli tällä kertaa erittäin iso. Ja nyt rehutase kautta varasto näyttää erittäin hyvältä. Sokerijuurikkaat saatiin nostettua hyvän sään aikana. Ensimmäistä kertaa nostettiin kaikki juurikkaat samalla poudalla. Juurikaskoneessa oli jonkin verran remonttia, niin kuin siinä yleensä tapaa olla. Alkupää sujuu hyvin, mutta loppupäässä tehtiin remonttia senkin edestä. Eli keskimäärin ihan normaali juurtinnosto vuosi. 30 hehtaaria vähän reilu nostettiin ja 6 päivää se otti. Ihan hyvin meni. Tästä eteenpäin on vuorossa juurikkaiden ajo tehtaalle. Ne ajetaan Sukroksen kuljetussuunnitelman mukaan. Ja sitten paluukuormana tuodaan juurikasleikettä naudoille. Eli siitä saadaan kerrankin jotain järkevää autoilubisnestä myös tällä tilatasolla. Kiitos kun jaksoit katsoa tämänkin Follow Farmer jakson. Tämä oli viimeinen tällä erää. Siinä jonkinnäköinen otanta kahnun toiminnasta kesän mittaan. Ikinä ei tiedä mitä tulevaisuuden somemaailmassa tapahtuu, mutta sekoilut jatkuu vähintäänkin Instagramissa Juja Sipilän tilillä. Kiitos ja hyvää jatkoa.